Joulussa parasta on se, että silloin tietää, että saa olla kotona ja rauhoittua ja kerätä voimia tulevia kappeja varten ja erityisesti tuuria varten. Ja tietysti syödä hyvin ja nauttia toivottavasti siitä rauhasta ja lumesta silloin. Parasta joulussa on rento yhdessäolo perheen kanssa, antamisen ilo ja tietysti hyvä ruoka. Mun mielestä joulussa on ehdottomasti parasta kiireetön yhdessäolo ja tietysti lahjojen saaminen ja antaminenkin on kyllä tosi kivaa. Mulle parasta joulussa on rauhoittuminen läheisten ihmisten kanssa. Parasta joulussa on se, että saa viettää aikaa perheen kanssa. Parasta joulussa on rauhallinen mieli ja hyvä ruoka. Parasta joulussa on tunnelma ja yhdessäolo perheen ja läheisten kanssa. Rentoa ja kiireetöntä joulua kaikille. Hyvää joulua kaikille. Oikein hyvää ja rauhallista joulua. Hyvää joulua kaikille. Toivon kaikille kestävyysurheiluystäville hyvää joulua. Riemukasta joulua!